onkohan työ takana saada se käyntiin. Tai lähtehän se käyntiin, mutta se ei pysynyt käynnissä. Nyt pysyy käynnissä. Vuotaahan siellä pakoputki, mutta en tiedä sitten. Ei muualla hirveesti. No niin pojat, sit mennään. Kyllä se vaihtaa. Nyt täytyy mennä katsoa, että onko pahempia vuotoja. Pakoputki nyt ainakin vuotaa ja nyt haisee kyllä vähän öljyllekin, että katsotaan mistä se tulee. Täytyy... Oho, mikä savu. Täytyy säätää toi tyhjä käynti, että kun laittaa vaihteen päälle, se mennään tukehtua. Huhhuh. Siinä. Suhina. Mikä täällä käryy? Uff. No siellä on varmaan turbo ainakin savua. Siinä on varmaan kaikenlaista, kun mä oon maalannut sen. Niin. Vai vuotaako se öljyä? Ei, kyllä tuolla vähän jotain märkää näkyy. Tuolla. Pultin kannassa. No, se oli vasta ensimmäinen koeajo ja kuitenkin ihan kohtuullinen menestys siinä mielessä, että liikkuu. Joo. Mites alapuolella näyttääkö täällä meitä? Ei sieltä mitään tipu. Joo. Rattivaihteita ei pääse vielä kokeilemaan, kun mulla ei noita nappeja kytketty. Tuolta se turpo se savua sillä. Se on varmaan tuo pakosarjan maali, mä vähän veikkaan. Täytyy vielä tsekkaa, ettei sillä nyt vaan ole mitään pieniä vuotoja. Mutta kyllä nyt mies voi olla tyytyväinen. Ehkä pikkusen terävästi vaihtaa sille aika nopeasti. Mä taisin olla äsken tuolla Comfort-modeella, niin täytyypä laittaa kokeilla tuosta vielä se Sportti-mode. Katsotaan vielä se. Sitten. Joo, täytyy säätää, ettei se sammu, kun laittaa... Miksi sanoo, että se on mukaan... Ei, kun se on tuo keppimoduuli. On se oikeesti RL. Ei, kun niin se on tuo mun relemikin. Joo, ei mitään. Tosta. Ykkönen päälle. Ai niin. Ei ohjausta, ostetta niin vaikea yhdellä kädellä kyllä. Ohjata nyt. Nyt laitetaan tuolta Sportti. Ai, se oli pakoputki. Se ei pitänyt se mun viritys, se lähti irti. Oho. No, ajetaan takaisin. Ja ei muuta kuin suoraan halliin vaan. Kilikoli, Mäkre. The next day. Hienosti sopii tämä tänne. Pikkusen piti viilata tuosta. Mutta nyt se on erittäin napakka. Tää ei ole siis, tää ei ole vielä paikallaan, mutta... Tai siis en ole ruuvannut sitä tonne kiinni, mutta... Ja tämä ei tätä en laittanut kiinni ollenkaan mitenkään. Mutta kun painoin vaan paikalle, se oli niin napakka, että pysyy kyllä. Ehkä siihen voi laittaa vähän jotain liimaa varmistukseksi tonne toiselle puolelle, ettei se vahingossa tipaa siitä. En tiedä tarviiko. Tästä puuttuu nyt se käyttöjuttu, mutta sitähän voi käsitellä näinkin. Ihan hyvin näinkin. Mitä näkyy? Turvavyö pitää muistaa laittaa. Täältä voi valita. Oho, lämmöt aika tapissa.
Mulla on täällä nyt nää rattinapit. Vähän tämmöset patentit vielä, mutta tällä mennään. On tossa keppimoduulissa toi häikkö, kun se ei väitä, että se olisi pakilla, vaikka se oikeesti on. Otetaan nyt ensin tämmöstä ihan kasuaalia ajelua, että ei revitellä eikä käytetä noita rattijuttuja. Näin. Sitten käännetään tänne. Täytyy seuraa noita lämpöjä, ettei lähde hirveesti keulimaan. Sitten voidaan tän jälkeen vaihtaa nyt sitten tälle manuaalille ja vedetään ykköseltä asti. Ja tuolla oli poliisi, niin nyt ei saa tehdä revityksiä, kun muuten tulee sanomista. Oho! Noin, vähän oli vielä vauhikas tuo yksi vaihtutus, tai nykäisevää, mutta kyllä nämä rattivaihteetkin ihan hyvin pelittää. Oho, vettä sataa. Vetäis tolle. Nostasit noin automaatille sitten. Ikkuna kiinni, sataa vettä. Toimiiko pyyhkijät? Toimii. Joo, tuo toinen on vähän miten sattuu. Mennään myöskin tonne hiekkatielle. Täällä tuulee ihan järkyttävästi. Ei pysy pilkku päällä. Osuuko pohjaan? Testataan vähän ylämäkeä. Joo, hyvin kiipiä. Täällä on kyllä ihan jäätävä myrsky. Sitten mennään tästä tonne. Otetaan tämmönen yllättävä hiekkareitti. Varmaan iskari muuten rikki, kun lopisee siihen malliin. No kyllä tuo jäähytystestien lämpötilakin näköjään vähän laski. No nyt se nousee taas. Vajetaan pikkutietä. Mä en ole varma toimiiko toi flekti. Sen takia täytyy olla vähän varovainen. Nyt katsotaan, että ottaako mun pakoputki. Ottaa se vähän. Ei tullut tehtyä maailman parasta pakoputkia. Tää ei oo kyllä muutenkaan mikään maastoauto. Mutta testataan nyt kaikki olosuhteet automaattilaatikolla. Kyllä tuo laatikko tuntuisi ihan tässä vehkeessä että täällä voi tulla muuten oikeesti puita nyt niskaan. Sen verran kovaa tuuli. Saisinkohan mä tohon semmosen mukava kauhea. Mutta ohjaustehostikin toimii ihan mukavasti. Eikä tässä edes oo ihan hirviät äänet, kun ottaa huomioon, että ei oo tosiaan nyt pakoputki. Tai siis äänenvaimenninta. Nyt mä en painanut tuosta napista. Joo, nää napit pitää kyllä korjata. Eihän täältä pysty painelemaan. Nää on vähän hankalat käyttää. Mutta mä halusinkin vaan testata, että toimiiks ne. Toimii. Meneköhän tää automaattisesti muuten automaatille, jos... Tai siis autoasetukseen. Hei, mä oon ajettu nyt sportilla. No ei se mitään. Tää onkin sporttiauto. No niin. Sitten käy vähän kahtomassa, että vieläkö se kärryää tuo turbo. Vaihtaako se pienemmän? Kyllä se vaihtaa.
Siis katsoo nuo nopeusasetukset, se ei tuo nopeusmittari jostain syystä näytä mitään. Mä en tiedä, kun mulla tuolta pitää varmaan vaihtaa yksi täppä, laittaa rasti ruutuun tai vaihtaa numeroon niin sanotusti. Oho, se oli vahinkovaihto. Tipasin tota nappia näköjään vahingossa. Ei ollut mikään laatikopuki. Nyt täällä on ajettu, mitähän tällä nyt olisi? 2 kilometriä ehkä. Sitten käydään laittamassa tota... No, ei.